Tervetuloa Tinken kanavalle ja Football Manager 18, eli uusin Football Manageri. Tämä on nyt toistaiseksi vielä, onko tämä nyt alfa-vaiheessa sitten viikon verran vai jopa 2 viikkoa, ennen kuin tämä tulee Steamissa ihan niin kuin normaali myytäväksi. Tämän sai sitä ennakkolaadata, varsinkin sellaiset, joilla on muitakin Football Manager-pelisarjan pelejä. Aiemmat osat, niin tämän sai sieltä ladattua sitten vähän pienellä alennuksella. Ja kun kerran tällä kyseisellä pelisarjalla on aikanaan aloitettu meikäläisen kanava, pelivideot, niin mikäpä jotta ei sitä nyt FM18 kautta tekisi videoja. Kuten näkyy, niin Tampereen Ilves on meillä joukkueena, jolla lähdetään kattoon, josko tästä tulisi jotain tästä pelaamisesta. Painakaa jo etukäteen iso peukku videolle. Tykkäsitte taikka ette. Mitä enemmän peukkuja tälle videolle tulee, niin sitä parempi se on meikäläisen mielestä. Ja innostaa tosiaan tekemään ihan niin kuin kaikista muistakin pelivideosarjoista videoita. Älkää huoliko, kyllä mulla on tulossa tosiaan summerkaaria ja niitä rallipelejäkin tässä. Kunhan vaan nyt tässä on nyt meikäläisellä pikkasen ollut flunssaa ja toi Facecamikin on tällä hetkellä vähän tenbuilevaa mallia, niin en mä sitä jaksanut sitten edes asentaa tähän nyt kuvaamaan, mutta eiköhän se sitten taas tässä autopeleissä sitten, kun se vetää Jeesus-teipillä kiinni kameran jalkaan, niin eiköhän se siinä sitten taas saada toimimaan, mutta Ilves, mennään katsomaan meidän squadia. Täältä nyt näkyy ability 4 tähden äijiä on aika monta, itse asiassa 4 kappaletta, siellä on, mä en lähde näiden nimiä lausumaankaan, kamerunilainen Ariel vaan tällainen tuttavallisesti, sitten on Senegalista Emile Tendeng, niin tää on tää Nguekam, joku semmonen, niin se on niinku hyökkäävä keskikenttä ja hyökkää ja osaa pelata molempia rooleja. Sitten Tendengi on joko keskikentällä tai sitten hyökkäävässä keskikenttäroolissa molempina hyökkäävinä laitureina tai keskellä. Marco Matrone on ihan suomalainen keskikenttäpelaaja. Tällä hetkellä meikäläisellä on vaihtopenkillä ihan vaan sen takia, koska kaveri alkaa lähentelee 30, eikä sillä nyt noin arvot nyt mikään kauhean kova kuitenkaan loppupeleissä on. Jani Tanska, keskuspuolustaja, 28V on tääkin kyllä jo, että niin vähän pitäisi nuorennusleikkausta ehkä alkaa Ilvekseenkin harkitteen. Onhan 28V kyllä niin kuin tässä pelissä, se on loistavan ikäinen. Siis olikohan tässä sillä, että piikki tulee äijillä vasta 34-35 vuoden iässä, että sitten alkaa vasta niin kuin noi attribuutit tippuu. Mutta kuten näkyy, 194 senttiä, melkoinen torni siellä puolustuksessa. Ja sitten seuraava puolustaja meillä on Papa Mensa, samanlainen 197 kaanalainen vahvistus Ilvekseen. Ja Antti Hynynen tuossa justisan loukkaantui ennen kuin pelataan harjoituskauden eka matsi HJK:ta vastaan. Katsotaan vähän, että millainen tämä peli on oikeasti, sitten päästään oikein pelaamaan matseen. Minä en ihan kattoon tää muuten täältä. Missä se oli? Tactics täällä. Täältä näkee tämän pelisysteemin, mitä mä oon käyttämässä. Meillä on Niklas Jokelainen, nuori junnu, on poacherina hyökkääjänä, 16-vuotias. Ajattelin vaan, että harjoitusleirillä saa Niklas vähän pelailla sitten ja pistetään näitä kokeneempia äijiä sitten, kun kausi pyörähtää käyntiin, niin kokeneemmat äijät sitten pääsee vastuurooliin, mutta no, Jokelainen on kuitenkin kehittyvä hot prospekti, niin kuin täältä lukee. Missä sinua oli? Tuolla. Hot prospekti. 50 tonnia olisi nyt jo euroissa hinta tällä, jos me pistetään se kaupaksi, mutta kuten näkyy, on mahdollista, että sitten kehittyy 5 tähden seniorijoukkueen pelaaja. Hyvät arvot mun mielestä. Poacher, ehkä finishing ja first touch voisi olla snadisti paremmat, mutta kyllä nämä
16B Jannulle. Aika kova to. Ketäs muuta täältä nyt sitten voin ostaa tässä äkkiä? No, Lauri Alamyllymäki tietenkin. Keskikentän primusmoottori. Metsala roolissa, joka on uusi rooli tässä Football Managerissa. Eli Metsala tarkoittaa sitä, että moderni yksityisyrittäjä, interpretation, en minä osaa tuota sanoa, mitä se tarkoittaa suomeksi, mutta keskikenttä pelaa, joka tekee liikettä myös laitoihin, ja aina kun vähän tilaa on laidoilla, niin tämä Metsala-roolin äijä sitten vähän niin kuin puolittainen laitahyökkääjäkin osaa olla. Ja sitten oli meillä ketäs, mutta siinä on Aguirre, Thomas Aguirre, Aguirre kuulostaa, joo, se on Aguirre, Thomas Aguirre, aika nuori 22V kanalainen deep lying playmakeri, syöttäminen 12, teamworkki 12, visioni 10, eli sillä on ihan jees arvot playmakeriksi tuohon keskikentällä, ja tuossa on Shadow Strikerina on sitten Alexis Lehtonen, myöskin nuori Annu. Osaa ehkä pelata poacherina keskellä hyökkäävänä paremmin, mutta mä ajattelin koittaa tätä 4-2-3-1 wide-taktiikkaa tässä nyt ihan alkuun. Jos ei se toimi, niin sitten nostetaan sinne kaksi hyökkääjää kärkeä ja pelataan tällä, että on sitten kaksi hyökkääjää kärjessä, eli Lehtonen nousee tänne sitten tukee jokelaista tuonne rinnalle, ja Tendengi ja Tamminen on sitten meillä wingerit tuossa, ja keskikenttä pysyy sellaisena, ja puolustuslinja on Penninkangas, Mensah, Tanska ja Aspe Kreeni. Ja vaihtopenkiltä löytyy Miettusta, Siiraa, Koskista, Nguekamme, jota mä en osaa lausua ollenkaan, sanotaan vaan ihan pelkkä Arieli. Järvisen Iiro siellä on myöskin. Ja sitten on se Matrone. Marko Matrone, se voi heittää ihan koska tahansa kyllä vaihtaa sitten tänne kentälle, koska se on sen verran kokenut ja hyvä pelaaja kuitenkin. Että. Ja sitten Antti Hynynen. Ilmeisesti oli meillä se, joo, se on, Hynynen on ihan loistava, sitten vaan kun taas tulee kuntoon, niin se on loistava laitapakki meillä. Itse asiassa pitäisi katsoa täältä, että onko Hynynen joo, se on ollut, no ei se mikään loukkaantumisherkkä kuitenkin. Tämä on aika hyvä, kun tämä näyttää, että mitkä paikat kaverilta on tällä hetkellä pashana, niin sanoen. Mutta joo, klikkaillaan täältä tuohon HJK-matsiin. Meillä on, missähän me nyt oltiin, Turkissa, kun me oltiin harjoitusleirillä, ja sitten oltiin, katsoin sieltä sitten, että onko siellä lähellä jotain suomalaisia muuta joukkoja treenaamassa taikka pitämässä omia leiriä, niin HJK sattuu olemaan sitten Turkissa myöskin. Briefingiä. Pre-match tactical briefing for today's HJK game. Joo. Talk to the team. Jaa, tässä on muuten aika hyvä, joo. Pidetään palloa hallussa. Ei tullut paljon reaktioa siitä. No eipä nyt sekoiteta yhtään jätkiä sen enempää. End meeting ja sitten mennään. Josko nyt päästäisiin jo pikkuhiljaa pelaan tätä peliä tässä. Aha. Stefano Adu. Niin, tää on tää argentinalainen, jolleka me annettiin niinku koeajalle viikko. Argentinalaisesta. Stefano Aducchi. Millainen jätkä tää on? Ei tiedetä vielä mitään miehestä, niin ei oikein osaa sanoa sitten. Katsotaan, kun se tulee viikoksi meille harjoitusleirille, liittyy vahvuuteen, niin josko
joskus siitä saadaan sitten myöskin kaudelle pelaaja. 2,5 tähteä, melkein 3 tähteä. No joo, liitetään se harjoitusleirille. Fitness-testi. No, Hynystä ei peluuteta nyt. Saadaankohan me toi Adukki täältä jo suoraan pelaavaa kokoonpanoa? Saadaan. Jahas, jahas. Tähän aiheuttaa pienen vaihdoksen. Onko Koskinen nyt sitten 2,5 tähteä? Joo. Okei, tässä me nyt täältä annetaan hetkeksi sitten syrjään. Ja se on se Koskinen, laitetaan syrjään ja Aspäkreeni sinne tilalle. Felipe Asp... No ei. Koskinen, tervetuloa takaisin. Aspäkreeni saa olla syrjässä. Mitäs tää Aduzio saa pelata? Fullback... Jaha, se olisi wingback. Fullback supportti vai attakki? Meillä on täällä niinku minkälaisia... Retain possessioni, shorter passing, play out of defense, work ball in the box. Sitten hyödynnetään molempia laitoja. Pudotetaan alaspäin linjaa. Joo. Look for underlap. Joo. Katsotaan, josko nyt sitten päästäisiin täältä Ilves vastaan HJK-matsin. Match preview. Antti Hynynen loukkaantuneena, Aapo Halmen loukkaantuneena HJK:lta, joten klubillakin on siellä sitten sairaslistalla edessä yksi äijä. The squad has a number of impressive decision makers, eli meikäläisellä on monta päätöksentekijää joukkueessa. No kyllä tää nyt näyttää tältä, että mennään kokeilemaan tämmöttellä joukkueella, josko tästä Ilves HJK-matsi saataan aikaiseksi. Tää on hieno uudistus tähän uuteen FM:ään, tää tosiaan tää otteluruutu. Siinä näkyy Chalo Mensa. Mensaheita on nyt sitten kentällä 2 kappaletta, molemmilla joukkueilla 1. Eipä siinä kai sitten muuta kuin, että pallo peliin vaan ja toivotaan parasta, pelätään pahinta. Siellä on molemmat joukkueet kokoontuneena omiin ympyröisiin. Joukkueympyrä, siellä vertiin viime hetken tsempit ja Ilves tutusti keltaisessa pelipaidassa. Dendengin kautta lähdetään rakentamaan hyökkäystä. Tanaka siinä katkaisee. Lehtonen ei päässyt sieltä kiinni palloa ja näytetään täältä niin kuin Tendengin laidalta ollaan hyökkäystä nostamassa ja sitten HJK samalta laidalta tulee myös ja asiat 4 minuutin pelin jälkeen kulman potku. Oi, siinä oli lähellä kyllä. Hilanderi nappaa hyvin pallon sieltä, en tiedä oliko jopa menossa ihan maaliin, kun tämä kuvakulma nyt ei ihan kaikkeen kerro, mutta Tanaka tarjoaa uutta kulmaa, se menee suoraan Tammiselle ja Tamminen pistää sen suoraan Mensahille ja Tanska siitä Lehtosen kautta käynnistetään hyökkäystä. Ilves lähtee, tulee 5 minuuttia kellossa. Tarjoille Lehtonen sinne ylös vaan ihan... Ja sä pistit sen sinne sitten vähän niin kuin kaverille juoksupalloa, mutta Tamminen näytti olevan sellaisessa kunnossa, että kepapin jälkeen ei pääty lippua kohti juosta. Ja sitten jatketaan HJK:n sivurajaheitto. Nyt on Chalo sieltä tulossa. Mitä tekee meidän pakit? Kattelee vierestä, kun Chalo potkaisee pallon vaarallisesti kohti maalia, mutta onneksi menee ohi. Nytpä tulee paljon näitä highlightteja tässä HJK:lle. Meillä ei ole tässä ollut niin kuin minkäännäköistä HJK-hallinnut, kuten tästä näkyy 3 laukausta maalia. Maalia kohti 1 laukaus, mutta 3 vetoa. Mutta ne on kyllä rikkonutkin enemmän. Meillä on pallohallinta näennäisesti, ketä nyt sitten on, mutta ei saada vetoja aikaiseksi. Ei saada vaan vetoja aikaiseksi. 20 minuuttia on pelattu, eikä vielä yhtään laukasta kohti HJK-reppua. Nyt tulee Tendengin vapari.
Ja se on sitten ensimmäinen laukaus, joka menee edes sinne päin. Joo, ensimmäinen veto, joka menee edes sinne päin. 22 minuuttia pelattu, että on vähän toi pelialue vaihtunut sitten, että pelataan tuolta oikealta läpi keskeltä näin me koitetaan puskea ja sitten hän ei päästä, joten toiselle puolijalle voidaan vaihtaa vähän, että oikeasti pelattaa sitä palloa tuolta laidoista ylitten, niin kuin tarkoitus oli. Nyt pelataan ihan liikaa laitojen kautta, tai siis niin kuin keskeltä. Juha Pirinen ottaa keltaisen kortin HJK:lta. Hyvä, hyvä. Siellä alkaa tunteet olemaan pinnassa. Puoli tuntia pelattua HJK ei ole saanut vielä maalia aikaiseksi. Suller ja Tanska siivoo sitten pääpelitilanteen Mensahille. Pirisellä keltainen kortti alla. Nyt on Chaloja, mutta Hilanderin loistotorjunta. Chalo ihan vapaana. Puolustus jätti Chaloon siinä ihan vapaaksi. Hilanderi on meidän viimeinen lukko, pitää meidät mukana tässä ottelussa. HJK kyllä niin kuin vie tätä ihan nyt, voi sanoa, laukausten osalta me ollaan aivan purjeessa. Kunnahan nyt päästään edes tästä puoliajalleen, niin katsotaan vähän, josko saadaan sieltä. No eipä tää nyt. Näin ollaan. Yliaika. Jaha, saadaan vielä kulmapotku ihan puoliajan loppuun. Ja Mensahi. Oi, oi, oi. Siellä on sitten. Ja vielä jatkuu tilanne. Hyvä oli. Hyvä tilanne. Että luotiin sinne kunnolla paine HJK-alueelle vielä just ennen puoliajan vihellystä. No, siinä se sitten tulee just meidän kulmapotkun jälkeen. Ei se nyt ihan mennyt sillä lailla. Meillä on kyllä niin kuin pallohallinta. Meillä ihan jees, mutta. Hyökkäyspäädyssä ei pidetä palloa paljon. Ja justi se joo. Ei vaan päästä laukoon, kun meillä menee tuo hyökkäyspäädyn pelaaminen menee vähän huonosti. Niin mennään taktiikoiden kautta. Muutetaan täältä vähän team instructioneita. Pusketaan sitten keskeltä läpi, josko se nyt sitten auttaisi. Ei odoteta underläppejä. Odotetaan, että toi laitahyökkäjät tulee. Niin sen takia se muuten olikin underläppi. Niin sen, joo. Edelleen käytetään näitä, mutta nyt odotetaan sitten tota laitapakkeja sieltä avuksi hyökkäykselle. Tiputetaan tempo normaaliksi. Vähän rohkeampaa syöttöpeliä, mutta pidetään edelleen tuo retain possession, eli pelihallinta meillä. Tämä on ihan hyvin toiminut tähän asti. HJK on päässyt laukoon, joo, mutta ei mitenkään niin kuin vaarallisilta paikoilta. Annetaan täältä team talkia. Ansaitsemme voiton tästä ottelusta, joten mennään ja haetaan se. Elikkä nyt on kaikkien aika kaivaa itsestään ekstraa irti ja ansaittaisi voitto tästä, mutta no eihän sieltä nyt sitten tullut se kummempaa. Defense, talk to players. Joo. Adukki ei oikein nyt ymmärtänyt meidän. Sanotaan tonne tollaan ja sitten vielä hyökkääjälle, sille ainoalle, eli jokelaiselle, että mitäs se, tää nyt menee vähän jo. No jokelainen kuunteli ihan kiinnostuneena, että joo, että sellaisia hörineitä tulee. Hörineitä tulee managerin suunnalta. Aloitetaan. Ja nyt täältä rohkaistaan äijiä.
rohkaistaan tota meidän laitapakkia. Chalou koittaa tulla sieltä läpitte. Tanska ja Mensahi oli laittaa pallon omaan maaliin. Mitä siinä tuleeko? Kulmapotku HJK:lle. Vihellyksessä kesti kyllä todella paljon. Pausetetaan tää hetkeksi aikaa tää peli ja pistetään tätä vähän tota... Noin, ja sit piti laittaa toi... nopeammaksi tätä peliä, että... Kyllä HJK tästä ansaitsee sen 1-0 maalin. Mensah ihan sieltä pääsee sitten kulmapotkun jälkitilanteesta painaa aivan ensimmäisen tokan puoliajan alussa. HJK johtaa 1-0. Ja nyt sitten hyökätään. Hyökkäys. Voittoisempi peli ja nostetaan täältä Look for overlap, jätetään, mutta Bork ball in the box ei enää toimi. Jahas, sitten on Tendengin vapari. Ja Alamyllymäki, hän tasoittaa peli. Lauri Alamyllymäki, kyllä vaan. Siinä vedetään kärrynpyörääkin hienosti. Nyt otetaan toi pois käytöstä nyt sitten kuitenkin tää. Alamyllymäelle siinä irtopallo tulee. No, tuliko se jopa Tammisen kautta? Ei tässä näy, että onko syöttäjiä vai... Joo, ei ole syöttäjiä, joten... Alamyllymäki sitten vaan luuti pallon maaliin ja... 1-1 lukemat. Painetaan tuolta pause päälle ja tehdäänkö tässä vaiheessa nyt sitten jo vähän vaihtoja, joten... Otetaan se Matt Roone sinne, onko kumpi meillä on pelannut paremmin? Alamyllymäki on... pelannut huomattavasti paremmin. Joten Matrone tohon. Ja laitetaan se, no. Se voisi olla vaikka pallon voittava keskikenttä pelaaja siinä ja supportti roolissa. Sitten nostetaan toi Rahimiko heitetään tuonne hyökkäykseen. Joo, Jokelainen pelannut todella heikosti. Itse asiassa tehdään sillä, että Aleksis Lehtonen nousee sinne hyökkäyksen kärkeen. Ja. Nguekammi sitten tuohon keskelle. Osaako se pelata Shadow Strikeria? No se osaa pelata Shadow Strikeria oikeastaan aika hyvin. Itse asiassa me tehdään sitten Advanced Playmakeri tuohon suoraan Aleksis Lehtosen taakse, niin se voi olla tarjoilla sieltä pari hyvää palloa. Vieläkö tarvii vaihtaa? Kuinka pitkä tämä Miettunen on? Se on 125. Kumpi pakki meillä on pelannut paremmin? Mensahi on pelannut aika kehnon peli, joten vaihdetaan tonne Miettunen. Ja Penninkangasta pelannut laitapakkina aika kehnosti, mutta onko meillä sinne vasempaan laitaan laittaa ketään? Onhan meillä Antti Koskinen täällä. Antti Koskinen laitetaan Penninkankaan tilalle. Ja sitten tehdään kyllä ihan defensive fullback. Ja Aducista tehdään myös defensive fullback. Eli nyt ei käytetä enää sitten noita meidän... laitapakkeja mukana näissä hyökkäyksissä. Se pitää päästä täältä vielä vaihtamaan. Oliko täällä nyt sitten? Joo. Look for overlap pois käytöstä. Pidetään se work ball in the box. Ja Lehtonen pääsi siellä jo kertaalleen nämä kokeilee tykkivoimaansakin. Aha, kulmapotkulla jatketaan. Tendengi antaa kulmapotkua. Alamyllymäen kautta sieltä koitetaan palloa juntata kohti maalia, mutta ei, sieltä Lingmani pääsee sitten HJK:lta tuomaan palloa kohti Ilves-maalia. Mutta tamperelaiset on siinä sitten heti viivalla vastassa ja ei pääse puolialueen ylitte. HJK rakentaa
Ja Matronen kautta sitten highlightikin loppuu 65 minuuttia kohta pelattu. Nyt kun painetaan tuo pausselle, heitetään täältä, että concentrate. Tarkoittaako tämä nyt sitä, että tämä huutaa ton concentratein ihan joka jätkälle vai? Mä en ihan nyt vielä ymmärrä tätä uutta systeemiä tässä Football Managerissa. 70 minuuttia tulee täyteen. Mulla on huomattavan paljon otettu nyt kyllä niinku hommissa HJK:ta kiinni näissä. Nyt on jo vedot tasa. Et vielä kun saatais maalia kohti uppoon ne laukaukset, niin olisi parempi. Sitten voitaisiin tehdä vielä joku vaihto. Ei täällä nyt sitten. No eihän meillä ole niin, joo. Joo, oh. Mitäs sinä Rahimi osaat pelata? Mitäs paikkaa sä osaat pelata? Sä osaat niinku pelata hyökkääjää ja molempia laitahyökkääjiä, joten Tammisen Eeron tilalle tonne. Osaatko sä pelata siellä oikealla laidalla wingeriä? Osaat pelata nämä hyvin wingeriä. Joo, toi on ihan hyvä toi. Sitten tästä Tendengistä vähän hyökkäävämpi inside forwardi tukee vielä tota Lehtosta tuolla viimeisellä hyökkäysalueella 16 sisälle, kun tulee vielä meidän laituri hyökkää, niin se saattaa aiheuttaa HJK:lle loppuajalla pientä painetta. Eipä sitten nyt sitten sen kummempaa näitä tulevan. Ja se näin Mensahin ja Alamyllymäen maaleilla, kun tämä ottelu päättyy 1-1. Ei, kyllä meille tulee vielä tästä sivurajaheitosta pikku tilanne. Vai ottaako Valensik siitä sitten HJK:lle? Dahlströmi tulee 16 sisään. Älä nyt Tanska ainakaan riko. Jaahas. Mihinkä se lauko? Ai ai ai, Matrone loukkaantuu. Mitäs se sitten kertoo loukkaantumisesta? Voihan nyt kökköjen kökkö. No se on Ajarnan paikka. Osaa jopa pelata. Tiputetaan se vaikka tonne vielä vähän alemmaksi. Polvinning midfielderinä saa pelata. Ja ihan ottelun loppuvaiheella 90 minuuttia kellossa ja tällainen loukkaantuminen tulee, niin ei se. Ai niin joo, confirm change pitää vaihtaa täältä. Oli vähän piilossa tuo nappula tuolla. 92 minuuttia kellossa. 5 minuuttia antaa lisää, niinku peliaikaa lisää. Tendeng nyt sieltä sit nouset. Lehtonen. Kahta HJK-laista vastaa, kolme HJK-laista oli siinä edessä ja kulmapotku saadaan vielä 92 minuuttia kellossa. Tendengi sieltä antaa jälleen kulmapotkua. Alamyllymäkeä tavoitellaan taas kerran, mutta nyt on Uusitalo parempi. Uusitalo hoitaa pallon nyppys näppeihin, tämän minä selitän. Ja jälleen kerran kulmapotku. Saadaan aika hyvin painetta nyt tässä ottelun ihan viimeisillä sekunneilla. Ajarna. Miettunen. Ja sitten tulee taas jo vähän turha ratkaisu ja HJK maalipotkuun, kun tämä ottelu nyt sitten päättyy. Kyllähän sitten täältä tulee sitten tuomari kaivaa pillin taskusta ja viheltää ottelun päättyneeksi. Täytyy sanoa, että HJK on tasosta joukkuetta vastaan ihan kelpo. Kelpo 1-1 avausmatsi tähän. Tähän FM-saveen. Eipä siinä sen kummempaa. Mennään pukuhuoneen kautta lopettelemaan tää video. Kaikki Ilves-fanit voitte ainakin sieltä heittää meikäläiselle positiivista palautetta tonne viesteihin alas. Mä en ihan oikein Ilveksen näistä pelaajistoa tunne, niin voitte heittää mulle vinkkiä, että ketä näistä kannattaa peluuttaa. Kyllähän mä nyt tähän esitykseen on ihan tyytyväinen. Niin näyttää olevan joukkuekin tyytyväinen meikäläisen kommenttiin. Näin on raavittu sitten 1-1 tasuri harkkakauden ekasta matsista HJK:ta vastaan. Alamyllymäen maalilla
pystyttiin pitämään lukemat sitten tasoissa, kun Mensahi, Evans Mensah, kaanalaishyökkääjä, OJK:lle teki sen 1-0 johtomaali muutama minuutti aikaisemmin. Onneksi sitten päästiin Alamyllymäen toimesta tasoittamaan matsi 1-1. Niihin lukemiin se sitten päättyi. Ja tästä jatketaan sitten harkka matsia eteenpäin. Katsotaan, kuinka pitkäksi aikaa tämä Materonella nyt loukkaantui. 2-4 viikkoa. Aivotärähdyskö sille nyt sitten tuli sitten? No voihan perskeles. No meillä on nyt sitten 2 äijää jo sairaslistalla. Kausi ei ole vielä edes alkanut. Tämä oli ihan semmoinen, ei ollut kauhean hyvä. Hyvä uutinen. Mutta any case, tästä sitten... Kuten näkyy, niin seuraava ottelu voitaisiin ottaa HJK:ta vastaan sitten niin kuin kupin, Suomen kupin, mikä tämä on, Suomen kupin ryhmä C ottelu. HJK:ta vastaan KTP ja Haka siinä meillä samassa lohkossa, sitten ryhmässä, Valkeakoski Haka, voi voi niitä aikoja, kun tuli Hakalla pelattua viimeksi tätä. Manageri, siellä on Keke Armstrong edelleen, näin mä managerina. Mitäs Hakan joukkue, miltä se näyttää tänä vuonna? Joo, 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 siellä aika lailla samoja jätkiä kuin oli viimeksikin. Emenike Ambachu, varmaan niitten toi arvokkain pelaaja onkin juu ihan selkeästi. Sellainen on Haka. Mutta eipä siinä. Tinkä kiittää ja kuittaa kaikkia videon katsoneita. Tästä jatketaan eteenpäin sitten jossain vaiheessa. Kiitos ja näkemiin.